Ja hyvää iltapäivää minun puolestani tänne saliin ja myöskin eri puolille Suomea sinne etäyhteyksien päähän. Tiedän, että porvoolaisia on siellä sankoin joukoin. Terveisiä sinne. Haluan tässä kohtaa kiittää nyt edeltäjiä, eli Rauhaa ja Satua, tosi hyvistä puheenvuoroista. Minua ne puhutteli erityisesti tuolla yksilöllisellä lähestymistavalla, räätälöinnillä. Tässä kohtaa jo sanon, että ne on meidän haasteet. Mutta niin kuin tuo kuva, joka on Porvoo-Linnanmäeltä nähtynä, varmasti tunnistatte Albert Edelfeltin teos 1892 näkymä. Niin myöskin minä tulen katsomaan nyt tätä ja käymään tämän esityksen läpi Porvoon kokonaisuuden näkökulmasta. Eli meidän haasteemme on jatkossa se räätälöinti. Porvoo on varmasti kaikille tuttu kaupunki, keskisuurten kaupunkien häntäpäässä vähän reilu 50 000 asukasta. Meillä on yli 65-vuotiaita vähän yli 10 000, yli 75-vuotiaita niin noin 4 000. Helsingin jälkeen me ollaan tosi pieni, mutta meillä on erittäin hyvä siellä viedä asioita eteenpäin ja hyvää kehitystyötä tehty. Ja mä luulen, että meidän analogia tässä koko luokassa niin puhuttelee joitakin teitä salissakin olevia, eli tulette jostakin vastaavan kokoisesta kaupungista tai kunnasta. Mä lähden liikkeelle tässä esityksessä tästä meidän lääkäriyhteistyöstä, joka on alkanut vuonna 2013. Sitä on tehty nyt 6 vuotta tehdään. Sitä edelsi noin 6 vuoden tämmöinen tutkimusperiodi. Ja siinä saatiin erittäin arvokasta viestiä Porvoolle, Porvoon kehittämistyölle. Tässä on linkki tuohon artikkeliin ja edelleenkin mielestäni se on erittäin ajankohtaista luettavaa meille kaikille. Siinä tehtiin tutkimusta ja interventiota ja Porvoon villat siitä oli muun muassa se, että me saatiin tätä sairaalajaksoja vähenemään neljänneksestä liki kolmannekseen ja terveyden vakaus asiakkaiden kohdalla kasvoi. Me saatiin myöskin viestiä, että mitä tulee tulevina vuosina tehdä, jotta kustannustehokkuutta ja hoidon laatua vanhusten huollossa, silloin puhuttiin tämä vanhusten hoidossa, niin turvataan. Niitä haasteita on meille kaikille tuttuja. Ensimmäisenä kuntoutuksen puute. Taisin kuulla tuossa edellisissä puheenvuoroissa vähän mainintaa tähän suuntaan. Se, että toiminnan vajauksen pitkittyminen saadaan mahdollisimman lyhyeksi, on kai meidän arkinen haaste. Kivunhallinta, omaisten mukaanotto, tukeminen on edelleenkin meidän haasteita. Ja jos ei vähäisimpinä, niin kohta influenssakausi tulee ja siihen liittyen muutama sananen. Tämän tutkimuksen takana on hyvin vaikuttava osaajajoukko, pitkää työtä tällä saralla tehnyt, tänä päivänäkin täällä seminaarissa vaikuttanut Harriet Finsoveri, tämän istunnon puheenjohtaja Matti Mäkelä, siellä on Anja Noro ja porvoolaisittain edellinen sote-johtaja Pia Nurme ja Soili Partanen, joka toimii Uudenmaan muutosagenttina. Hänen sijallaan minulla on ollut ilo olla Porvoossa kohta vajaa pari vuotta. Olen sukeltanut ihan eri maailmasta tähän maailmaan ja täytyy sanoa, että on kyllä todella mielenkiintoinen. Ja myöskin RAI-tiedot ja se näkymä on erittäin puhuttelevia. Mennään eteenpäin. Tarkoituksella näytän teille tätä meidän tämänhetkistä toiminnan ja palveluverkoston tuottamisen kuvaa. Meillä on 4 tulosyksikköä siellä. Meillä on etuovi, se paremminkin ehkä kaapona tunnettu asia, palveluneuvonta Ruori. Ja meidän palvelut menee lyhytkestoisimmista raskaimpiin tuossa järjestyksessä. Koko tässä ketjussa, me puhutaan nyt tästä osallisuudesta, niin kaikilla näillä elementeillä on äärimmäisen suuri
merkitys. Ja tuolla taustalla näkyy punaisella geriatrinen lääkäripalvelut vuodesta 2013, siis 6 vuotta on tätä yhteistyötä harjoitettu. Tukee ja tarjoaa omaa osaamistaan ja palvelua koko tälle kentälle, missä toimimme. Muutama huomio tähän organisaatiokuvaan, semmoisenakin tätä voi nimittää, on se, että meillä ei ole täällä yhtään sanaa vuode. Meillä on osastoja, mutta meidän reivaus niiden 2013 viestien pohjalta on viimein tuottanut tulosta. Meillä on kuntoutuspalvelut, meillä ei ole sairaalapalvelut, ei terveyskeskuksen vuodeosastopalveluita, meillä on kuntoutuspalvelut. Eli meidän agenda on hyvin vahvasti kuntouttavassa työssä. Avokuntoutuksessa ja myöskin osastopalvelut nähdään kuntoutuksena. Puhutaan näsin kuntoutuskeskuksesta muun muassa. Hyppään sieltä Edelfeltin näkymästä niin tähän päivään ja mitä tämä yhteistyö tänä päivänä on. Tosiaan 6 vuotta ollaan tätä yhteistyötä tehty ja sen verran katsoin noita aikaisempia sopimuksia ja dokumentteja, niin se perustarkoitus ja tavoite tälle yhteistyölle on pysynyt hyvinkin samanhenkisenä. Se henki on, että asiakas hoidetaan kotiin ja tavoite on yksiselitteinen. Hyvä hoito, hyvä elämänlaatu. Ei paljon pyydetty, hyvin hankalasti ja hyvin haasteellisesti tätä koppia näistä asioista pyritään ottamaan. Mutta se on se, mitä vähimmiten me voidaan niin kuin tavoitella. Hoitoketjujen optimointi. Näihin vuosiin mahtuu monennäköistä reivausta ja niin kuin se tutkimuskin kertoi, niin laitoshoidon keventämistä tehtiin jo siinä vaiheessa, mutta sen jälkeenkin on monennäköistä reivausta tapahtunut. Oleellista siinä on, että se hoitoketju on optimoitu koko sen palvelutuotannon näkökulmasta ja eri toimijoiden välillä. Sitä kautta me tavoitellaan edelleenkin kustannussäästöjä tai ainakin kustannusten hillintää. Mitä se käytännössä sitten on, millä näihin tarkoituksiin ja tavoitteisiin pyritään, niin se on ympärivuorokautinen 24/7 vastuulääkäri- ja etälääkäripalvelu toimitustakuulla, ei katkoja. Ja se on ehkä tämän, jos on aika paljon sanottu varmasti menestystarinan, mutta ainakin meidän hyvän tuen ja turvan takana, nimenomaan se 24/7 tavoitettavuus. Jokainen palvelujen piirissä oleva asiakas kohtaa lääkärin, saa päivittäiseen, viikoittaiseen tai harvemmin tapahtumaan muutostilanteisiin lääkärikonsultaatiota. Sitä toteutetaan puhelinkiertoina, puhelinkonsultaatioina, tapaamisina. Jokainen uusi asiakas, hänen lähtötilanteensa kartoitetaan hyvin ja hoito- ja palvelusuunnitelma laaditaan. Haasteen paikaksi tulee tietenkin aina sen, niin kuin tiedämme käytännöstä, niin että suunnitelmat ovat ajantasaisia, RAI-tiedot ovat ajantasaisia ja niin poispäin. Tätä speksiä on myöskin alun pitäen pyritty standardoimaan, eli käytössä, esimerkiksi kotihoidossa, on standardoitu diagnostiikkavälineistö. Se osataan käyttää ja sitä käytetään ja se tieto välittyy. Tietoyhteydet on ihan avainasia tänä päivänä, varsinkin etätoiminnassa. Paikan päällä meillä siellä tosiaan siinä kuntoutuskeskuksessa toimii osastoilla lääkäreitä. Sitten vierailee niin kuin näissä ja tekee näitä hoito- ja palvelusuunnitelmia, käy palvelukodeissa ja niin poispäin. Mutta voisi sanoa, että 5 päivänä viikossa ja tarvittaessa tavoitettavissa, niin jopa enemmänkin niin toimii johtava geriatri, joka koordinoi tätä työtä, sitä lääkärityötä ja toimii meidän kanssa ihan avainyhteistyökumppanina. Miten tätä voidaan arvioida, että mikä tästä se saavutettavissa oleva hyöty on? Me toimitaan julkisena toimijana
palveluntuottajan, yksityisen palveluntuottajan kanssa hyvässä yhteistyössä ja symbioosissa. Yksi sana siihen on jatkuvuus. Mistä näkökulmasta? Minä katson asioita toiminnan organisoinnin näkökulmasta ja vastuullisena siitä, niin me olemme tilivelvollisia asiakkaille ja heidän omaisilleen. He ovat meidän ensisijainen fokus. Ja pyrin omilla toimillani reivaamaan Porvoon laivaa siihen suuntaan yhä enemmän ja enemmän. Asiakkaiden ja omaisten turvana, tukena, konsultatiivisena apuna ja niin poispäin. Unohtamatta tietenkään henkilökuntaa, joka sen työn tekee. Henkilökunnan koulutus on yksi osa tätä meidän yhteistyötä. Näiden vuosien aikana näitä toimintamalleja on syntynyt, rakennettu, dokumentoitu. Niitä perehdytetään, henkilöstö vaihtuu. Ne ei välttämättä kuule suusta suuhun, mutta dokumentoidut toimintamallit kyllä on löydettävissä ja siirrettävissä. Eli kaikkiin näihin meidän manöövereihin, mitä meillä Porvoossa on, miten me pidetään yhtä ja kannetaan yhdessä vastuuta asiakkaiden asioista, niistä palvelutarpeen muutoksista ja muista, niin meillä on yhteiset toimintamallit kaikkiin puhelinkiertoihin, viikkopalavereihin, vuosipalavereihin ja niin poispäin. Sen lisäksi pidän hyvin niin kuin ansiokkaana sitä, että meidän johtava geriatri on erittäin vahvasti mukana Porvoon ikäihmisten palveluiden toiminnan suunnittelussa, ohjaamisessa, reivaamisessa. Hän työskentelee SAP-prosessissa, sijoita, arvioi, palveluohjaa, prosessi, joka me liinattiin tässä juuri hiljattain ja sai uploadit ja ansioidut tunnussanat siitä työstään, on johtamassa sitä. Hän toimii siinä lääketieteen edustajana, meidän palvelukoordinaattori on SAP-työryhmän puheenjohtaja. Ravitsemusasia nostettiin jo vuosia sitten hyvinkin keskeiseksi. Johtava geriatri toimii ravitsemustyöryhmän puheenjohtajana, on vienyt sitä asiaa hyvinkin hienosti eteenpäin. Viime vuonna saimme omalle tehtäväalueelle oman ravitsemussuunnittelijan ja uutta potkua siihen työhön. En tiedä, onko sattumaa vai ei, mutta tänä syksynä olemme perustaneet myöskin Porvooseen RAI-ohjausryhmän. Ja todellakin näitä asioita halutaan viedä eteenpäin ja kehittää. Ja meidän johtava geriatri on myöskin RAI-ohjausryhmän jäsen. Sen lisäksi hän on säännöllisesti kuukausittain meidän johtoryhmä. Hän on meidän johtoryhmän jäsen ja mukana siinä työskentelyssä. Pidän tätä osallisuutta ja yhteistyötä äärimmäisen tärkeänä. Me käymme erittäin hyvää dialogia keskenämme. Se, että viedään asioita eteenpäin, niitä linjauksia ja kehittämistä, niin kaikessa tässä myöskin näen, että moniammatillisesti. Tuossa luettelin, että meillä on ravitsemussuunnittelijaa, lisääntyvässä määrin fysioterapeutteja, toimintaterapeutteja, lukuisa iso henkilöstö pienessä kaupungissa tekemässä kotihoitotyötä asumispalveluyksiköissä ja niin poispäin. Myöskin se lääkärityö on siellä ihan avainasemassa. Ja pienessäkin kaupungissa tulee paljon erilaisia reklamaatioita, selvityksiä. Näitä me teemme yhdessä. Vastaamme niihin yhdessä eri näkökulmista moniammatillisesti. Myös se on hyvin ilahduttavaa, että kirjoitetaan asioista paljon. On monennäköistä yleisöosastokirjoitusta esimerkiksi. Me usein vastataan näihin myöskin yhdessä. Ja myöskin proaktiivisesti tiedotetaan asioista yhdessä. Ja tätä kautta, niin mulla on semmoinen näkymä, että tämä jatkuvuus tässä ikäihmisten lääkäripalveluiden palveluiden tuottamisessa Porvoossa niin on saavuttanut luottamusta. Tosi mielellään otetaan vastaan ja kuullaan ja jopa kysytään. Monennäköistä on menossa ja myöskin lääkäripalveluihin liittyen
ylipäätänsä uuden asiakkaan siirtyminen meidän palveluiden piiriin, eli kotiutuminen mistä hyvänsä on haaste ja sen tiimoilta, niin olemme aloittaneet ja aloittamassa niin kotiutuspilottia ihan juuri näinä päivinä. Täällä on puhuttu tästä palveluvalikosta ja mä sanon, että mä katson näitä asioita kokonaisuuden näkökulmasta ja me on jouduttu paketoimaan ja me on haluttu paketoida tätä meidän julkista tuotantoa ja tämä on aika uunituoretta. Meidän elokuun lautakunnassa me on käyty tätä asiaa yhdessä päättäjien kanssa lävitse. Täällä takana on koko meidän palveluvalikoima kaikki ne myöntämisperusteineen. Niin kuin näette, niin tuohon koko palveluvalikoimaan tullaan keskitetyn palveluohjauksen. Meillä nimeltään Ruori, valtakunnassa paremminkin tunnettuna Kaapona sitä kautta. Ja tämä on se, mitä kautta me kommunikoidaan sitä meidän julkisia palveluita ja niiden tuottamisen mahdollisuuksia itsellemme, toisillemme, päättäjille, asiakkaille, omaisille. Ja sitoutetaan myöskin yhteiseen toimintalinjaan. Edelleenkin viittaa niihin alkupuheenvuoroihin, joissa puhuttiin tästä yksilöllisestä räätälöidystä. Ne ei ole välttämättä toisiaan poissulkevia, mutta sen yhdenvertaisuuden nimissä niin tämä on äärimmäisen tärkeä työ, mitä me olemme tehneet. Koemme sen itse näin. Ja täällä lääkäripalvelut on osa meidän palveluvalikkoa jokaisen asiakkaan kohdalla. Nyt kun ollaan RAI-seminaarissa, niin mä haluan kääntää tämän katseen siihen, että miten porvoolaiset voivat. Mua itseä kiinnostaa se tosi paljon ja onko se tämän hetken tieto, mitä mä katson, vai joku muu. RAIn kautta meillä on mahdollisuus nähdä asioita vähän pidemmälläkin aikajänteellä ja olemme yhdessä muun muassa meidän johtavan geriatrin ja palvelupäälliköiden kanssa valinneet nämä näkökulmat, mitä kautta me katsotaan, että miten porvoolaiset voivat ja kertovatko ne siitä, että teemme laadukasta, kustannustehokasta työtä. Nämä näkymät on kotihoidon asiakkaiden RAI-tuloksista ja tässä ensimmäisessä kalvossa niin on kyse erittäin suuresta palvelun tarpeesta ja noinkin pitkältä ajalta kuin 2007 alkaen me nähdään ja tämä ei ole meille kellekään yllätys, että se kotihoidon palvelun tarve kasvaa, on kasvanut näin myös meillä Porvoossa. Varmasti kaipaatte, niin kuin minäkin, mielelläni näkisin tuossa myöskin koko RAI-järjestelmässä mukana olevien käppyrän, miltä se näyttää. Meneekö se paljon Porvoon yläpuolella vai alapuolella vai kuinka siellä risteää. Mutta tärkeää on se, että sitä omaa asiakaskuntaa ja sen näkymää seurataan, pohditaan ja mietitään, mitä meidän tarvitsee tehdä. Seuraava on kotihoidon asiakkaiden kognitio ja päivittäiset toiminnot. Ja näissä kognition kohdalla käyrä, joka on tuossa alempana sininen, kertoo siitä, että ei ole häiriöitä, ymmärrettävää meille kaikille. Se on hitaasti laskeva, eli yhä suurempi osa kotihoidon asiakkaista kärsi esimerkiksi muistihäiriöstä. Yllättävää on se, että voi olla, että omainen, voi olla, että päättäjä oikeasti kysyy, että voiko kotihoidossa olla muistihäiriöinen. Kyllä. Juuri näin. Voi olla. Toinen, tuo ylempänä oleva käyrä kertoo sitten taas päivittäisissä toiminnoissa selviämisestä, itsenäisestä selviämisestä. Se näyttää huomattavasti ehkä vakaammalta tuossa. Tosiasia on sekin, että 2/3 kotihoidon asiakkaista selviytyy päivittäisistä toiminnoista. Ihan voi sanoa, että ongelmitta. Kotihoidon asiakkaiden terveyden vakaus on hyvä.
Tämä on ehkä sellainen, mistä me jonkun verran keskusteltiin, että minkä verran meidän onnistuminen näkyy tässä. Kuitenkin katsotaan aika pitkältä aikaperspektiiviltä. Jos lähdetään sieltä Edelfeltistä käsin, niin ei todellakaan pitkältä, mutta eletään tässä päivässä, niin 10 vuotta on aika pitkä aika näissä muutoksissa. Tässä ei näy se, että mikä on meidän tavoite tai mikä on valtakunnallisesti tavoite. Mielellään näkisin sen, että mihin me pyritään ja mitä me asetetaan tavoitteeksi. Mutta se, että asiakaskunta muuttuu ja pystymme kuitenkin tämmöisiinkin tuloksiin, niin sekin on jo tärkeä asia. Tämä käyrä, joka kertoo Body Mass Indexistä, ehkä heijastelee enemmänkin tätä meidän hyvinvointiyhteiskunnan tilaa. Toisaalta tämä voi kertoa monia muitakin asioita. Eli sitä painon menetystä ei ainakaan tästä näkökulmasta käyrä ei ole laskeva, vaan aika hyvässä lihassa niin sanotusti ollaan. Ruokailu, ravitsemus on keskeinen asia ja kyllä siellä aluekohtaisissa kotihoidon tuloksissa ravinnon riittämättömyys on ihan selkeästi puhutellut meitäkin. Niinpä tämä seuraava, joka pyrkii katsomaan ja ennakoimaan sitä aliravitsemusta, on mielestäni hyvinkin paljon täydentävä tuohon edelliseen. Tarkasteluaikajänne on tässä huomattavasti lyhyempi, mutta ilahduttavaa tässä on se, että virhe- tai aliravitsemuksesta kärsivien määrä ei ole ainakaan kasvanut, ehkä pikkusen vähentynyt. Toisaalta voisi sanoa näin, että toi normaali ravitsemustrendi ihan selkeästi on tässä vähän niin kuin pienenemään päin, mutta kuitenkin tilanne ei ole mitenkään huono. Voisi sanoa, että lyhyellä aikajänteellä pientä hyvää kehitystäkin ehkä nähtävissä. Tämä on kuitenkin se, mikä on ollut tosiaan siellä vuodesta 2013 saakka erittäin vahvasti agendalla. Ja tämän eteen teemme yhdessä moniammatillisesti ja paljon työtä. Täällä on puhuttu tästä sairaalahoitoon joutumisesta, äkillisistä voinnin muutoksista, päivystyksellisistä tarpeista. Tämä on nyt ainut näistä dioista, joihin on otettu koko RAI-aineiston vertailukäyrän mukaan. Meidän iloksemme ja onneksemme niin olemme valtakunnan käyrien alapuolella, eli voidaanko tästä päätellä, että 24/7 lääkäripalvelu, etälääkäripalvelulla tuettuna on se, mikä tämän saa aikaisiksi. Sen tiedän, että esimerkiksi asumispalveluista meillä on äärimmäisen vähän. Ne on todella indisoituja, ne liikkeelle lähdöt sieltä, jolloin asiakkaan kanssa tosiaan lähdetään päivystykseen tai sairaalahoitoon. Valtaosa tilanteista pystytään hoitamaan siellä yksikössä. Kotihoidon osalta hyvin pitkälti samoin. Olen sen verran nälkäinen ja kiinnostunut tästä tehtäväalueesta, että mä saan joka ikisestä Haiprosta niin omaan sähköpostiini ja väitän, että käyn ne myöskin lävitse ja näen, mitä siellä kentällä tapahtuu. Mä lopetan tähän kuvaan ja siinä haastan meidät itsemme ja myöskin teidät kaikki kuulijat täällä salissa ja siellä etäyhteyksien päässä. Influenssakausi tulee. Tässä meillä Porvoossa on valtakuntaan nähden ihan selvästi petrattavaa, eli rokotuskattavuus kotihoidon asiakkaiden kohdalla ei ole edes valtakunnan tasolla. Nyt mä palaan siihen 13 valmistuneeseen tutkimukseen, jossa influenssarokottamattomuutta verrattiin ravitsemuksen ja liikunnan puutteeseen. Et yhtä huolestuttava viesti on se.
Me on tehty töitä molempien näiden kahden edellä mainitun kanssa näiden vuosien aikana paljon. Tässä asiassa meillä on ainakin petrattavaa ja mä haastan meidät kaikki valmistautumaan tähän uuteen kauteen ja viemään näitä terveisiä eteenpäin. Kiitos mielenkiinnosta. Nyt Porvoota katsotaan tuolta mereltä päin etelästä, edelleenkin kokonaiskuvana, mutta meidän tähtäin on yhtä lailla myöskin se räätälöity yksilöllinen asiakaslähtöinen palveluntarve ja siihen vastaaminen. Kiitos. Kiitos Lea. Ja sitten on aikaa, kiitos myös siitä, että jätit aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Onko nyt heti joku innokkaana sieltä salista pyytämässä? Onko skriini on tullut? Ei ole sinne tullut kysymyksiä. Vielä en näe käsiä pystyssä. Kiinnitän huomiota siihen sairaalahoitojen määrään, joka sitkeästi pysyy siellä maan keskitason alapuolella ja on jopa laskeva. Yksinään toi ei ole niin vaikuttava. Se näyttää aika tasastahan toi on, mutta kun muistetaan se ensimmäinen käyrä, että MAPLE vitosluokkaan kuuluvia, jotka aika lailla on niitä samoja, mitä Satu tuossa kuvasi, niitä korkean riskin ryhmään kuuluvia ihmisiä. Niiden määrä oli lisääntynyt tässä kotihoitojoukossa. Ja siitä siis entistä hauraammasta joukosta yhä pienempi osa on joutunut käyttämään sairaalareissuja. Tällä tavalla yhdistämällä näitä tietoja sä saat siitä vaikuttavamman storin. Kiitos. Mä olisin vielä myöskin tuohon sairaalahoitojen tai sairaalakäyntien määrään, niin jossain päin Suomea, nyt en muista just tällä hetkellä, missä on kokeiltu ensihoidon yhteistyötä kotihoidon kanssa. Teillä on tämä geriatriyhteistyö, mutta onko teillä mietitty tätä, että ensihoitoa voitaisiin ajatella semmoisena, että olisi tämmöinen vaikka yhden hengen ensihoitoyksikkö, joka menisi sitten paikan päälle heti ja katsoisi, mikä on tilanne, ja hänen siellä yksiköllä olisi sitten yhteys nykyisen teknologian mukaisesti sitten lääkärin kanssa, ja näin pystyttäisiin ehkä myöskin jo tsekkaamaan semmoiset tapaukset, joita ei ole pakko päivystykseen taikka sairaalahoitoon viedä siinä, niin onko mitään tämmöistä ollut teillä mielessä? Saisi vielä kauniimmaksi noita lukuja. Kiitos tuosta vinkistä. Tiedän, että tällaisia kokeiluja ja käytäntöjä on jo eri puolilla Suomea ja hyviä tuloksia ja hyviä kokemuksia myöskin saatu. Me ei ole vielä näitä yhdistetty. Toki, ensihoito tulee myöskin erilaisiin tilanteisiin mukaan ja siinä sitä tilannearviota tehdään myöskin ensihoidon kanssa. Mutta kyllä meillä se toimintamalli on, että siihen etälääkäriin, jos puhutaan iltayöaikaisesta toiminnasta, niin yhteydessä ollaan ja sieltä saadaan myöskin niitä välittömiä tukea niihin tilanteisiin. Et varmaan käytännössä joitakin näitä, mutta ei systemaattista tämmöistä yhdistelmää ole vielä kokeiltu. Ja muistaakseni siinä oli vielä sen erokas, että ensihoidon kirjaamat tiedot tuli suoraan niin kuin samaan järjestelmään kuin kotihoidon, että ne pystyi keskustelemaan suoraan ja jäi talteen myöskin sit se tieto siinä. Kyllä, juuri näin. No niin, vielä lisää tästä aiheesta, millä tavalla kumppanuutta. Tämähän on sitä samaa kumppanuutta, mistä Harriet siinä ensipuheenvuorossaan puhui, kun hän on Helsingin kotihoidon lääkäreiden ylilääkäri ja ohjaa sitä, millä tavalla lääkärit tukevat kotihoidon ja myös palveluasumisen asiakaskuntaa siinä suuremmassa kaupungissa. Tämä ratkaisu, josta Lea nyt puhui, on hieman toisenlainen, mutta sisällöltään, siis siltä, mitä siinä, minkälaista tukea kotihoito hoitajat saavat siltä lääkäriasiantuntijoilta, sama asiahan siinä tavoitellaan.